Moikka taas! Mä teen uutta videoa. Pelaan Clash Royale ja aloitetaan heti. Eli tää on niinku tällainen peli, missä pitää saada koko kenttä itselle. Kohta näette, jos joku ei tiedä. Eli siis mä oon Viitosareenassa. Ja juu, en oo mikään kauhean hyvä pelaaja, mutta aloitetaan. Pistään ekas vaikka tulee balluuni tonne. Ja odotetaan, miten se pistää. Pistää myös. Oi, tollanen, mitä mulla ei saa. Mitäköhän se nimi on? Mä en tiedä siis näitä nimeä ollenkaan, koska mä oon näistä tosi huono. Oho, nyt pitää kuule pistää Valkyrie. Tuolla melkein kaikki. No joo. Nyt mä ootan 10 saakka. No en ootakaan, koska mä en halua noita Minion Seuntorille. Eli siis pitää saada siis pelin tarkoitus koko kenttä itselle ja Valkyrie vastaan Valkyrie. Valkyrie vastaan Sam. No joo, Valkyrie puoli. Ei pistetä, no pistetään sitten vaikka Smeow. Hän seuraa. Käyttää kaikki nelosarjallisesti. Mä en siis, kun sanoinkin, en ole mikään paras pelaaja, enkä osaa edes pelata niin kuin miten pitää. Koska aloitin juuri mun vanhalla tyypillä, joten katsotaan, että tuleeko häviö vai voitto. Varmaan häviö, mutta miten nyt tuli? Tonne vaikka tollanen ja toisaalta vaan ton tornin. No joo, me taidaan hävitä ihan releesti tai reilusti. Mä niinku sanon releesti vähän toisella lailla. Tai reilusti, no sama. Ei nyt sen takia ollenkaan seniorita, koska mä haluan voittaa, mä en halua siis hävitä todellakaan. Koska häviö on aina niinku huonompi. No juu, mä taisin nyt hävitä, pistetään tollanen. Mutta tällainen peli, jos ymmärsitte. Mutta tosiaankaan, jos ette oo vielä siis nähnyt mun uut video tai niinku mun ihan ekaa video nimeltä Pelaa Momia tai se mun ihan ajan, niin kannattaa katsoa, tilaa kanavaa ja me nähdään seuraavassa videossa. Tykkää ja tilaa kanavaa. Moikka! Eli moikka!